Meidän sydän on magneettinen, ja meidän sydän on kuin se magneetti, joka etsii niitä ominaisuuksia, joita meillä ja meissä ei ole. Otetaan sellainen esimerkki, että sun sielu vaikka haluaa oppia tässä elämässä asettamaan rajat itselleen. Sun sydän on varaukseltaan negatiivinen miinusmerkkinen. Ja sitten se alkaa laajentumaan, etsimään ulkopuolelta sitä positiivista eli plusmerkkistä varausta, jotta se voisi tulla ominaisuuksiltaan sellaiseksi, eli tässä esimerkkitapauksessa sellaiseksi, joka osaa asettaa rajat itselleen. Ja sun sydän laajentuu ja etsii ulkopuolelta sitä ominaisuutta vetääkseen sen puoleensa, saadakseen kokemuksen siitä ominaisuudesta, saadakseen sen ominaisuuden, jota se tarvii, jota sillä ei vielä ole. Joten silloin sun sydän alkaa laajentumaan ulospäin ja etsimään sitä ominaisuutta ja sitä informaatiota, jota sulla ei ole. Ja tämä on sitä, mitä me kutsutaan rakastumiseksi. Se on niihin ominaisuuksiin rakastumista, joita sulla ei ole.